Liikavan podcast osa 2 korjaan osa kolme. vieraana Atte Ohtamaa. Jo lähes vuosikymmenen ajan tämä kaksikko on harhailut ympäri Pohjois-Amerikkaa. Tänä keväänä he eksyvät vihdoin myös kotoisen liigan pariin. Tämä on Liiga Without a Map podcast. Jurkka, aamuvuoro. Kyllä, kyllä. Tämä on torstai-aamu. Kello on vart yli seitsemän, business. Miltä tuntuu? No ensimmäisenä heti tuli tuossa mieleen, kun painoin tuon intron tuosta meidän mööpelistä, niin että viimeksi lupaa, että päivitän sen. En päivittänyt. Ilmeisesti ollut niin kiire No sä oot tunnetusti kiireinen. Mä en edes tajunnut, että siinä on, on, edelleen toi vanha intro. Että mullahan menee läpi, niin mä uskon, että osalla kuulijastakin menee. Menisi, jos ei joka kerta itse painottaisi sitä, että se on väärä. Mutta hei, hyvät naiset ja herrat, meillä on tänään täällä vieras Oulun kärppien ja Suomen maajoukkueen kapteeniston jäsen, kärppien kapteeni siis, eli Aatte Ohtomaa, tervetuloa. Kiitos, kiitos, kiitos. Nivalan cowboy, pitääkö paikkansa? No kyllä, kyllä, Nivalasta lähtenyt. Mutta onko se väärin, kun se alkuperäinen Nivalan cowboy, Pasi Nielikäinen, niin että on niinku sama, ettei ole keksitty mitään niinku uutta? No ei mun mielestä ei ole, ei kumminkaan ihan niin montaa vielä tullut, että menisi kumminkaan niin hirveä sekaisin, niin kyllä, kyllä tota, tämä kelpaa. Mutta eikö se ole se, onko se, se joukkueen nimi? On, Nivalan on, no, no sittenhän on kaikki periaatteessa. No niin siis tota, nimenomaan, kaupoita. Nii, niin, niin, niin nimenomaan, to, näin. Mm, ei ole yhtä. Onko joukkue muuten, edellä. Onko muuten Nivalasta tulossa nyt tota, uusia? No on, sieltä lähtenyt sitten tota, nuoria tuonne maailmalle. Ja, Nälkäsiä. ja niin, liikaseurojen tuonne junioreihin ja, ja, ja kyllä siltä varmasti, varmasti, ennen pitkään tulee kyllä taas niinku seuraavia. Että tota, ja, ja, tota, no kerhossa oli viime kaudella kävi jo, kävi jo tota, luukullakin toi Mikke Mämmi. No, Mikke no Mämmi. Niin, eli Nivalassa siis mylly jauhaa edelleen. Kyllä, kyllä. Ja tähän alkuun pitää sanoa, että meillähän oli tarkoitus, että Atte ottaisi tänne jonkun ehkä nuoren ja nälkäisen vieraan Ateen mukaan, mukana tota, tänne, mutta tulit yksin. Oliko näin, että eikö sitten kapteeni kuitenkaan saanut ketään ketä, tota, niin vähän nuorempaa peluria sieltä raahattua tekee näitä mediahommia? No mä olin suunnitellut tähän aamuvuoroon, että mä menen tuohon aamupalalle ja värvään siitä jonkun, mutta tota, sitten oli huoltajat Pekkala ja karjalainen oli siinä samassa aamupalapöydässä, niin mä ajattelin, että no antaa niiden jätkin, ne, ne painaa muutenkin pitkää päivää, niin antaa, tota, antaa niiden lähtiä taas hallille sitten rauhassa. Niin. Ajattelin, että mä voin hoitaa niin kahden hommat tässä näin, näin sitten. on uni se, maistunut. Pojia. Kyllä, ja näin se katon näkee, että kapteeni kantaa vastuun. Eli tosiaan eilen olitte Porissa pelaamassa jääkiekkoa tiukka 4-3 voitto sieltä, ja nyt sitten täällä isolla kirkolla. Ja sitten tähän alkuun vielä pitää muutenkin silleen sanoa, että me jätetään nämä tämmöiset pitkän kaavan henkilökuva-haastattelut Petopodille, varsinkin Kärpistä, niin tota, mutta mennään, meillä on tässä monia muuta, muita tämmöisiä hyviä aiheita. Kyllä, no niin, lähdetään siitä, Atte, kerro miten sun jäkki, ei ura alko. Ei vaan, tota, hei, välipäivä Helsingissä, en tiedä tuleeko liikassa miten paljon tämmöisiä välipäiviä, mutta mitä Atte tekee vaikka tänään teillä on ilmeisesti jäät, mutta jääden jälkeen, jätkö jatko hotellille täyttää sudokuja vai lähdekö katselemaan hesa nähtävyyksiä? kyllä mä ajattelin nyt tänään, että tota, tänään käy jossain syömässä tossa, no, että nyt on kuitenkin ihan hyvin aikaa, että on kokonainen päivä. yleensä mekin mennään niin kuin kumminkin, kumminkin päivää ennen pelipaikoille, kun Oulusta tullaan, niin, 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 se on vähän niin pakollinenkin homma, mutta tota, sitten ollaan monesti niin iltasi, Iltasi sitten pelipaikka kunnalla ja totta kai siinä ehtii käydä välillä syömässä ja muuta. Että se, on, se on ihan mukava. mukava juttu, mutta kyllähän nyt on niin pitkä päivä sitten tässä näin, niin kyllä tuossa täytyy käydä vähän käppäilemään kaupungilla ja jossain syömässä. Niin ihan ihan mukava vaihtelu. Tota, toki sitten tämmöiset, tämmöset, tota, meilläkin monta kertaa nykyään, kun pelataan perjantai-lauantai-pelejä, niin pelataan perjantaina jossain, torstaina lähdetään reissuun ja pelataan perjantaina jossain ja lauantaiksi sitten lennellään perjantai jälkeen kotia ja pelataan lauantaina kotipeli. se on aika yleinen kaava kumminkin normaalista. Nyt on, nyt on kaksi peliä vieraissa, niin tämä on ihan, ihan kiva vaihtelua. Niin kyllä voittaa kotiolot. Aina silloin tällä. Klassikko. Miten miten muuten, kun tuolla NRissä justiin, niin suomalaiset monesti käy, käy ja varmaan <laughs> moni muukin, mutta siis tuota, jos vaikka sanotaanko, että Nashville menee tuonne tuota, Karolainaan, niin, niin, niin tota, saattavat käydä sitten just Juuset ja Mikke ja nuo niin sepejä noiden kanssa, niin onko sulla täällä, että käytkö esimerkiksi nyt, lähetkö moikkaan pakarisen Iiro tai jotain tämmöistä? No kyllä niin nykyään, nykyään, se on ollut aika paljon vähenemään päin, että just sillä lailla, että tota, niin kuin sanoin, niin aika monta kertaa on näitä tuplapelejä sitten ajoittu johonkin viikolla puolella. että kyllä silloin aikaisemmin just kun Oulussakin tultiin, niin meillä oli monta kertaa sillä lailla, että oli, oli tota, tiistaina peli jossain ja keskiviikkona ajeltiin, ajeltiin seuraavalle paikkakunnalle ja sitten torstaina pelattiin siellä tai muuta. Että tota, kyllä se sillä on jo vähän vähenemään päin, että tota, kyllä mä luulen, että tän, tänään mennään sitten noiden omien joukkuekaveritten kanssa taas sitten jonnekin syömään. Että tota, toki, toki, aina silloin tällöin niin se on mahdollista ja silloin tällöin tulee käytyä jotenkin tota, tuttujen kanssa muutenkin. Kuka päättää teillä, mihin menette esim. tänään syömään? No, sanotaan näin, että siinä on öö, pienemmissä porukoissa mennään, mennään mutta tota, kyllä varmaan nyt, nyt näille, ketkä on viimeksi Helsingissä asunut, niin niille viritetään vastuuta ja, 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 otetaan suosituksia ja ne saa sitten viiä jätkiä tota, omiin lempipaikkoihin. Mennään tuohon teidän joukkueeseen uudistuneeseen joukkueeseen kohtapuoliin, mutta ihan ensimmäisenä, mä oon tässä nyt nostanut aika paljon niin tota kapteeniutta näissä meidän parissa ensimmäisessä jaksossa, ja varsinkin kapteeniston lukumäärä, että kuinka monta kapteenia siinä kapteenistossa voi olla, tai varsinkin varakapteenia, niin mitä aatte sä, kun oot ollut niin maajoukkueessa kuin seurajoukkuessa jo vuosikausia, käytännössä aina kapteenistossa C tai A rinnassa, niin mitä mieltä teilläkin on mun mielestä, siis mä oon vanhan koulukunnan mies, mun mielestä se on se 1 plus 2, ja teilläkin on kuitenkin 1 plus 3, niin mitä mieltä, anna nyt tuommoinen niinku, semmonen painava näkökulma tuohon, että mun suu ehkä hiljenisi sitten tuosta lukumäärästä. No tota, eikö, eikö enemmän aina parempi, mutta tota ei, Mani sen mielestä ei, tässä ei, aiheessa. Ei ei näköjää. Mä veikkaan, että tätä käydään vielä keväällä. Joo, joo. <laughs> keväällä Nähtiin kysellä. Näitä samantien ihan naamapunaisista <laughs> <kun laughs> sanoa, että nyt oli ihan väärä <laughs> <Yeah>. <laughs> Mutta onhan se ollut jo tosi pitkään sillä tavalla, että totta kai aikaisemminkin se on aina ilmoitettu 1 plus 2 vaikka just kapteenista, mutta tota, todellisuudessahan niin sit se kapteenistoryhmä on tosi pitkään ollut jo, sanotaan, 3-6 pelaajaa siinä. Ehkä siihen on sitten just nykyään sitten nimetty enemmän, koska tulee loukkaantumisia, poissaoloja ja kaikkea muuta, niin sitä ehkä nykyään ilmoitellaan sitten niin kuin vähän isompia määriä siihen. Mä, mä ajattelisin näin, mutta tota, mut niin kuin sanoin, se kapteenistoryhmä, mikä yleensä on tai johtavat pelaajat siinä, niin, niin, niin se on tosi pitkään ollut, sanotaan, just se 3-6 pelaajaa ja, ja kenen kanssa niitä asioita läpi käydä, ettei tässä tässä... Niin meilläkään niin missään nimessä ole sillä tavalla, että, että mä oon se, joka päättää asioista, tai mun mielipide on se joukkueen mielipide, vaan siihen on just nimenomaan haettu sitä, että siinä on vähän eri, eri roolista ja eri, erilaisia pelaajia ja vähän enemmän sitä näkemystä sitten sen määränkin kautta, niin, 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 se voi j näyttäytyä tollain noin, mutta tuota mun mielestä se on aika luonnollista ja normaalia, että, että sitten tota, siinä on kuitenkin isompi ryhmä, kenen kanssa niitä asioita päivittää mietitä. No joo, siis ehkä mulla nyt tämä, että kun Hifkillä, tai Jukureilla on neljä varakapteenia ja Hivki laittaa jo viisi varakapteenia ilmoittaa. Niin Kuka se, uskaltaa että, laittaa ensi kahdeksi <laughs> Niin, että onko sillä kohtaa enää niinku tavallaan, mä tähän, että milloin se menettää merkityksensä, jos niitä alkaa olla niinku, että kaikki on jonkin sortin kapteeneja. Niin. Niin, niin, en, en tiedä totta kai tuossakin on pointtia ja, ja, varmaan se kuuluu myös siihen, että sitten, sitten kumminkin tietyllä tavalla Suomessa joukkueurheilussa niin ollaan aina haluttu sitä kollektiivisuutta ja suomalainen joukko toimii aina yhdessä, että tota, ehkä, ehkä, se tulee myös niin kuin sitäkin kautta paljon, mutta tota, niin, en, en ole kyllä ennen tätä aamua ajatellut asiaa, että, että tota, <laughs> miksi, tehtä. miksi nykyään näin, että tämä olikin kyllä, kyllä tota, melkoinen aivopähkinä tähän. Joo, okay. ja meillähän on siis ihan, Juho Hamp, ihan tota, niin, diktaattori, että sillä on itsellään se, ja Mä en oo Aata vieläkään. Niin, sen takia se pelkää sitä, että se menettää merkityksen Kyllä, se. kyllä, mutta tässä nyt me kyllä Juhanilla on meidän turnauksissa aina Aarinnassa Niin joo, tuota, se oli vähän väri. Kyllä, kyllä, mutta itse asiassa nyt mennään tähän, eli kun sä oot kärpissä C ja nyt teillä tuli sinne Anttila Marko, joka sitten taas luonnollisesti pääsi teillä kapteenistoon maajoukkoissa, sitten taas Markolla on C sulla A, niin kyllähän onko tossa, tossahan nyt väkisinkin on kuitenkin jotain eroa, että onko se C vai A siinä rinnassa, niin miten teidän niin dynamiikka tuolla menee, menee tota, niin kuin, onko, se, onko, se, tilanne nyt Oulussa erilaista, käyttäyttäkö te siellä, kuin sitten taas maajoukkoissa? No totta kai mä pomputan Markoa enemmän nyt Oulussa, sen, sen, sen takia <sum> se on nyt niin kuin, tosi kiva homma. Ei vaan tota, öö, en mä niin koe sitä mitenkään sillä totta kai se on ihan, ihan mielenkiintoinen kysymys ja, ja, ja sillä tota, mielenkiintoinen tilannekin, että tota, se periaatteessa on toisessa paikkaa eri päin, mutta tota, mut mä taas koen sen, sen just edellisenkin kysymykseen viitaten, niin, niin, niin on, on, hienoa, että siinä kapteenistossa on sitä porukkaa ja sitä vastuuta jakaa ja, ja, ja ei mun hommat siitä muuksi muutu, tai eikä mun käytös muutu kopissa siitä muuksi, että samalla lailla mä sanon siellä tiettyjä asioita, oli mulla C tai A tai ei ollenkaan kirjainta sitten, että tota, eikä, eikä se niinku, ei sitä tuu mietittyä tuossa noin niinku arjessa sinänsä. Et totta kai vaikka asioiden hoitaminen, joitakin asioita mitä pitää hoitaa joukkueelle tai mitä siihen nyt kuuluu, kuuluu tämmöisiä näin, niin tota, Ehkä se on mulle helpompaa sitten tuolla Oulussa, kun mä oon kumminkin siellä aika pitkään jo asunut ja ollut, niin, niin, niin mitä sitten tota, taas vaikka maajoukkoissa on saattanut mennä joskus toisinpäin, että sitten sit Marko on hoitanut siellä, siellä näitä samoja asioita enemmän kuin mä. Että tota, totta kai on, on siinä semmoisia pieniä juttuja, mutta, mutta onhan se niinku hienoa, että me ollaan saatu vaikka stretsi nyt tonne noin, ja, ja, ja hänkin on kumminkin tommonen niin kuin Hieno, hieno, johtaja ja pystyy olemaan äänessä ja auttaa sitä joukkuetta sitä kautta ja jakamaan sitä vastuuta siinä, että ei tarvitse miettiä koko ajan, että mun pitäisi pitää jotakin 10 minuutin monologia siellä, että tuota, vaan siihen saa sitä muutakin, muutakin ryhmää sitten ääneen ja, ja, ja tsemppaamaan vieressä. Niin ja jäätävä sniperi, hieno maali Hanti. Äh. Kaksi on. maalia. Kyllä. Oliko kaksi? Mä en ihan koko peliä katsonut. Ai sittenkin kaksi. Kyllä. kyllä. Hieno. Yeah, no, kannattaa, kannattaa, katsoa se toinen maali vielä sitten. Mä näin ja se, eli... joka on melkein paikaltaan se ö, ranteella, niin semmoinen. Siinä muuten itse asiassa toisessa maalissa jälleen näki, että ei ole ihan hidas kaveri, vaikka se luistelu ei miltään semmoista sähäkältä näytäkään. Niin. No ei. Pitkät ei, jalat. Ei, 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 tosiaankaan, ja sanotaan näin, että kyllä se, se ulottuvuus yllättää aina. Että tuota, muistan, kun pelasin, pelasin tota Astaanassa yhtenä vuonna, ja sitten varoittelin kaikkia joukkuekavereita, että varokaa sitten oikeasti, että se, se, on tosi hyvä siinä, että katkoo niitä syöttöjä ja se karkaa siitä läpi sitten. Ja no toinen erä oli puolessa välissä, niin sitten itse katsoin, että nyt on paikka syöttää tuosta noin poikittain ja sieltä se tuli tuikkas mailan väliin ja, ja karkas läpi ja, jo, ja, iski, iski pussiin. Että tuota, on, on, kyllä niin kuin eriomainen haistaa noita tilanteita. Kyllä. Kyllä. Ja tuohon kapteeniusasiaan vielä, niin olisi se ollut outoa, jos jos tota olisi tehty nyt sitten Kärpissäkin kapteeni, vaikka onkin maajoukkueen kapteeni, niin kuitenkin niin kuin uutena pelaajana Ouluun, niin, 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 niin tota, olisi ollut outoa, jos hän olisi sen, sen, ottanut sielläkin. Että siinä mielessä ymmärrän ihan, ihan tuon kapteeniuspointin, mutta nyt klousataan kapteenius, mennään seuraavaan aiheeseen. Mikä Juho meillä on seuraavana aihelistalla? No nyt hassutellaan vähän sen tämmöisenä, tuota, otetaan se ei sana. sovi kyllä meille yhtään. Ei, ei toi haska. Ei sovi konseptiin, mutta kokeillaan, jos lähtee. Joo. Eli sana-assosisaatioita tulee nyt, Atte, sulle. Eli me heitellään sulle täältä kaikkien muiden että nimet, ja sitten läsäytät sieltä sitten, tota, että mitä tulee ekana mieleen. Ai, että nyt on paha. On. Sulla on siellä kärppien pelaajalista auki, että muistat saa kaikki liikajoukkueet. Mä yritän tuolta ottaa toi. No mä voin aloittaa. Aloitapa siitä. Mulla me, on täällä. tästä järjestyksessä. Siinä, tai... siinä, järjestyksessä. Niin, no mitä tulee ensimmäinen mieleen äh, joukkoista Ilves? Tulipa nopeasti vastaus. Hurmas. Entäs HPK? Juuso hietan. Teps. O -o, Turku Halli. Rauman huusin, mutta Rauman äijä sua. Kalevan pallo. Sami Kapan. Niiralla Montt, hyvä, luettelisi vaan kaikki <coughs> niin, mä, mä, Kyllä, mä, yritin päästä siihen, siihen nyt. Olisi, mutta on, sillä olisi pelattu täällä läpi. <coughs> on, no, <coughs> joo, mutta huomaa, että on vähän aikainen aamu. Niin, <tos> niin <tos> no jäi kello on kohta Ky puoli Kyllä, Lahden pelikans. Pekko Pelikaani. Oisin sanonut saman, tuli nimittäin mieleen. Öö, Oulun kärpet. Lasse Kukkonen paita nousee kattoon. Mennään siihen vähän myöhemmin. Kouvolaan KK. Petoni. Tappaa mainitsee ja Musta makkara. Mikkelin jukurit. Olli jokin. Vaasan sport. Oskar Osal. Näki sitten, että ette näe, mutta kyllä vääntyy yleensä kapteeni tuossa penkissä, niin kohta, kohta on kolme ku... kohta on 360 pyörinyt ympäri tässä. No tää sulle pitäisi nyt jotain herättää, että olette eilen ollut siellä, eli Porin ässät. Eka viisi minuuttia. Se on jotenkin niin kuin, se on jäänyt mieleen. Mä pelasin itse asiassa, Porissa pelasin ensimmäisen liikapelin ja sit siellä ainakin silloin aikaisemmin niin ässät tuli kentälle, niin sinne lykättiin älytön määrä savua aina sinne kentälle ja sinne halliin. Ja sittenkö, sittenkö se rummutus alkoi just eka, eka, viisi minuuttia, sillä katsojat huutaa ja, ja, ja sitten ne vyöryy päälle ja yrittää ryskyttää mahdollisimman kovia taklauksia. Se on jotenkin jäänyt mieleen aina se, että tota, ehkä just sen takia, että se oli eka liikapeli, mutta tota, jotenkin jäi se, että eka viime minuutin aikana niin ei eteensä nähnyt, kun oli niin paljon savua ja koko ajan joku yritti ajaa vastapalloa. No tästä puhuttiin viime jaksossa, kannattaa kuuntele Samin kanssa, että siellä kyllä on ja pitää saada se äijä on hurmos sinne takaisin, että niinku fanit huutaa ja se on varmaan ilkeä paikka pelata ja just alkuun varmaan tullaan niinku sataa päälle joka kolmasta. Mä, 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 mä alkoi miettiä, kun sä sanoit äijä Ei suor, missä on äijä noin, Niin. Se mulla se... tuli rauma mieleen siitä, että eikö se ole siellä, oh. mutta, tuota, mutta iso... eikö se, eikö se mä... ole sama paikka? Onko se, se <laughs> <laughs> siis huoma, onko se iso mäki? <laughs> Joo. Joo, no. Siis no, kello on kohta puoli kahdeksan, niin huomaa, että täällä kaikilla on vähän putki aivot, ainakin putkasella. Mutta myös tämä varmasti herättää tunteita huomenna pelaatte heitä vastaan. Helsingin IFK. Tyhjää lyö siellä. Tyhjää lyö taas. Hakkaa apina semmoisia tyhjiä levyjä vaan tuossa käytti klassikkoa. Kyllä. Turvautu. Kortti. Nyt se ei on. saa ottaa enää hallikorttia. Miksei? Ei, ei saa. Vaan no, on helppo tää seuraava, Jurkka. On. Tästäkin pitäisi olla hyviä muistoja. Tuossa, tota. maalirikas peli oli, toki se oli teillä kotona, mutta Jyväskylän jyppi. Hurrikaani pata rummut. Ne on kaas jäänyt mieleen joskus, kun siellä kanssa ne rummut, rummut pärisee koko peliajan, niin se on, se on ollut aika hienoa. Hieno kuunnella varmaan sitä. On, on, 60 on. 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 Kyllä. Onko meikä? Mutta onhan on. se, onhan siinä meininki. On, on. Itse olisin sanonut traktori. Joo, me käytiin kerran, tehtiin Vallini Arskan kanssa Tiika Stories-pätkiä tuossa muutama vuosi sitten, niin käytiin, kun oli, siis joka joukkueen kanssa käytiin tekemään joku tuommoinen pätkä, missä Arska sitten hassutteli, hassutteli jotain, niin tota, käytiin jupi kanssa niin Valtran tehtaalla sai Tota Arska ja ketä sinä oli niitä pelaajia nyt en muista, niin tota, ajovat semmoista telaketjutraktoria. Et traktori on vahvasti jypissä mukana. Olen nähnyt Yli. tämän sun syrjähypyn Käynyt Arskan tekemässä liikastoorissa. Niin. en sitä lämmöllä muistella. No Joo, Siis se on mulle vaikea paikka on edelleen. Ja sitten oh. kun se kaveri nostaa joka jaksossa vielä ylös. Mm. Ja niin. En mä tiedä, niin Mutta tässä nyt tuota, niin Juhani, käyttää säkin Pille Peinolla päivätöissä, ja tota, niin, mähän en ollut siinä kameran edessä ollenkaan, mä vaan tuotin ja ohjasin ja kuvasin ja leikkasin ja nauhoitin tota, biisit siihen. Rakas ystävä, tämä on oli taas. Minä en tajunnut olla. Ei minäkään. <laughs> no niin, viimeinen joukkue, Saipa. Ville Koha. Legend. Kyllä, ja saatiin olla viime vuonna tota, paidan nostossa siellä paikalla, niin ah, onhan hienoja, hienoja, juttuja ja hienoja tapahtumia. Kyllä. No. Kyllä vain. Panapa tuosta noin. Jatketaan hieman vielä, jos Ateelle sopii tämmöisellä rennommalla linjalla, niin kuin otetaan sitten loppukiri. Jääkö vielä jotakin joukkoja kysymättä vai? Joo, seuraavaksi mennään kaikki NHL-joukkoja läpi samalla, <laughs> samalla, kaavalla. Ei vaan tämmöinen uusi osio. Mannisella on se mustalista, niin mä keksin tämmöisen eilen illalla ihan siis Stetsonista. Tämä ei välttämättä toimi yhtään, mutta ö, Oulun kärppien pelaajia nimet, eli mä kysyn täältä, että kuka oulu kärpistä todennäköisemmin tekisi jotain ja sitten vastaat, että kuka tekisi. Jos haluat perustella, niin voit perustella. Ja tästä alkaa, eli kuka teidän joukkueesta todennäköisimmin myöhästyy pelipäivän bussista? Ville Leskinen. Onko semmoista taipumusta? Ei ole kyllä ollut. Täytyy sanoa, että ei, ei ole ollut, mutta että <coughs> se tuli nyt mieleen. Kyllä mulla ei ole niitä sun kysereitä tässä, niin saat itse kysyä ne kaikki, mutta mä nyt sitten, että saan itsekin olla äänessä, niin mainitsen tähän väliin luonnollisesti, kun itse on jäälistä, että lesee ihan kanssa jäälistä. No niin. Näin, <laughs> näinpä näin. Mahtavaa. Ja mä veikkaan, että tämän haastattelun aikana Nivallakin vielä liitetään jääli. Joo, joo, joo. Ja varkaus. Varkauteen. Mutta mennään tos... nyt et eteenpäin. Mennään, mennä. Mutta kuka... Atte... Atte, myöhästyy palaverista, jos mennään Totta. Eteenpäin. Kuka Kärvissä todennäköisimmin todennäköisesti ajaa mäkkäri autokaistalle pelin sanotaan tota... Pyyströmi. Ja ihan vaan se asuu siinä aika lähellä. <tos> Erittäin <coughs> looginen. Niin, ei jos suomalainen, ei varmasti kuuntele niin, tätä, niin heittää pussi alle. Aika, joo. turvallinen. Joo, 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 Kuka Todd Nack osallistus Big Brotheri? <coughs> uh, Björkvist. No, se, se, tuli nopea. Joo, se, se, tota, se tuli ekana mieleen. Se on aika eläväinen kaveri, niin voisin nähdä, että se, se tota, Kohnottaa sinne paikalle. Pitää joskus soittaa haastatteluun. On kuullut paljon tuota, niin hyvää kaverista. Oh, no, no, Juttu lentää. Hui, huippujätkä ja tuommoinen niinku joukko oikein niinku ilo niin ilopilleri, että piristää kyllä kaikkien päivää aina ja aina hymissä suu Sattuja sattuu tapahtuu. Casper the Friendly Ghost. Joo, ja tässä vaiheessa jälleen viime jaksossakin mainitsin tämän, mutta tuota, niin Petopodissa erittäin hyvä haastattelu Kasperista, niin käykääpä kuuntele Petopodi. Kyllä, ja otta kattoo kelloa tuolle, että nyt pitää kiirehtiä. Mutta Ei hei, rähätä. kuka, Kyllä. kuka tod te joukkoista alkaa haastaa Riitaa Marko Anttilalle treeneissä? Niin ihan myllyttää. Kivistä. Tai joo, sanotaan kivistä. Mun mielestä se on niinku, niillä on jotakin semmoista pientä kahnaa aina välillä siellä Aika hyvä otsikko siitä. Nähän viime vuonna samassa joukkueessa, niin niin, tota, niin kyllähän se hierrät. Sieltä niin, Totta kai. Kyllähän mm. teilläkin tässä no. on koko ajan tämmöistä pientä no, tömimistä. tässä onko... ihmiset ei näe, mutta tämmönen pleksi välissä. Niin. Ei ole, ei ole. Kuka Todd Nack nukahtaa videopalaveri? Ville Koivunen. Se, sillä ajatus harhailee niin tota, aina välillä, niin, niin, niin ehkä, ehkä se välillä sitten painuu untemaillekin. Tää, tää mua kiinnostaa itsekin. Kuka Todd Nack lähtee joukkueesta alkaa neuvomaan lateen, miten pitäisi pelata. Aika paha. Tota... Itse eh, ehkä, saa nimen. Niin, mä, ehkä mä itse alan sitten tota, neuvomaan, kunnes sitten taas, taas todistetaan, että on määrässä. Ka kaksi tuleeko, ja tuleeko, niin. tuleeko muuten keskusteltua, siis onko paljon semmoista niin kuin, kun mä tiedän, että valmentajia on erilaisia osa niin antaa tosi paljonkin niin kuin, keskustella, mutta sitten onko latee semmoinen, että se niin kuin sanoo, että näin tehdään ja sitten sit niin tehdään. On joo, siis todellakin, että ottaa, ottaa kyllä niin kuin siitä, siitä sen vastuun ja näin, mutta tämä, kyllä sitä ennen tai sen jälkeen niin kyllä asiasta keskustellaan ja mietitään ja, ja, ja totta kai sehän se on se päävalmentajan tehtäväkin sitten lyödä se tota, lopullinen päätös pöytä. Se, siitähän latelle maksetaan, mutta, tota, <laughs> mutta tota, joo, siis kyllä, kyllä niin kuin täällä, täällä, keskustellaan paljon ja, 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 se on mun mielestä hienoa, että sitten kumminkin koetaan asioita aina välillä tosi eri lailla itse kentällä tai sitten valmentajat vaihtaa, että jos tai videoiden kautta, niin tota, kyllähän se niin antaa perspektiiviä varmasti molemmille. Kyllä. Kaksi vielä jäljellä. Kuka teiltä todennäköisemmin vetää oikein semmoisen rehellisen suoran lämärin rankissa? Rank voitto kilpailussa. Anttila. Mä ehkä se... joskus nähnytkin, kun se on muuten. Um... Oisko se vetänyt joskus näissä? En tiedä, mutta mä voisin nähdä, että se niinku ampuu. Make -ranki, lämärit great again. Mm -hmm. eks, Mun mielestä se eks... on hieno ratkaisu. On, on. Eikö Savinainen käytä sitä aika paljon. Voi olla joo. Viimeinen. A, ainakin viimeinen. On Voi ollut. olla joo. Reeneissähän Reine. Niin. äijäkin käyttää. En mä, mä pääse me... <laughs> no ehkä sitten reenien jälkeen pyöt veskari, että jää tuohon <laughs> vaan pari rakkia. Niin. Viimeinen kysyri, kuka teidän joukkueesta Todnak hajoisi eniten tähän podcast-vierailuun? Kemppain. Kepu hajoisi. Aivan varmasti. Sille pitää soittaa. <lain> joo, otetaan kepu ehdottomasti linjalle. <lain> joo, ja just ton takia vaan nyt tehän se <lain> heitettiin tossa, ja niin se, syötettiin Joo, ja se on puolitoista tuntinen tähän näin. Niin kunnon raasto. Ei. Joo. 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 Hei, siinä oli tämmönen meikä mandoliina osio. Munkin oli, mielestä oli, oli, oli hyvä hyvä parempi asia. kuin mitä tuota, niin ajattelin. Niin. Jes, mennään asiaan. Kyllä, kyllä. Eli mennään nyt pikkusen tähän pelilliseen hommaan. Eli alkukausi, te olette seitsemän peliä pelannut sarjataulukossa yllättävän alhaalla ihan sen takia, että teillä on pari peliä vähemmän, 1-3 peliä vähemmän kuin muilla tuossa. Niin, niin. Eli pelitähän teillä on mennyt käytännössä, jos ajatellaan nyt ihan niin oikeasti hyvin, mutta ei se ihan semmoista niinku supervalmista se peli on ollut, koska mä tiedän, että yleisöhän tykkää ja itse tykkään, kun siellä on hurlumheitä ja niitä maaleja tulee molempiin suuntiin, niin tota, mutta mä luulen, että esimerkiksi Lauri Marimäki ei ole hirveän mielessä, että kolisi jyppiä vastaan vaikka seitsemän maalia omiin, niin että minkälainen fiilis on ollut teillä on nimittäin tosi hyvin vahvistunut uusi joukkue, siellä on Turusen teemoa tullut loistavasti sisään ja just Björkvisti ja Tiivola, Anttila, ää, ketäs kaikkia sinne nyt vielä tuli just kivistöä ja Rundbladia, niin, niin, niin tota, voi sanoa ainakin nyt näiden muutaman pelin jälkeen, että aika onnistuneesti on kasattu tuo joukkue. No joo, on, on, varmasti, että kyllähän, kyllähän meillä niin tosi hyvä joukkue on, että ei, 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 siinä mitään, mutta tota, niin kuin sanoit, niin, niin, niin mennään ja varmasti niinku jokaisella joukkueella on, tai ei kellään joukkueella on valmista se peli, peli, tässä vaiheessa ja sama, sama se on meillä, että tota, Kyllä tässä saa ajan pitkään vielä jauhaa ennen kuin, ennen kuin se alkaa olla semmoisissa kuosissa, mitä, mitä, me varmasti niin halutaan ja millä sitten oikeasti on mahdollisuus pärjätä, että kyllä tässä saa paljon painaa hommia, mutta tota, just niin kuin sanoit, seitsemän maalia omiin, niin, niin, niin ei nyt hirveä hyvä, hyvä, asia ole, eikä hirveä hyvä fiilis jäänyt siitä illasta, mutta, tuota, mutta toisaalta niin ainakin on ollut viihdyttäviä liikapelejä ja se on, tota, mun mielestä kyllä myös tietyllä tavalla hienoa, että tuota, aina sanotaan, että tässä liikossa pelkästään puolustetaan ja ikinä ei tapahdu pelissä mitään, niin tota, mä en tiedä, eikö ole sitten aika hyvä asia, että välillä vähän sattuu ja tapahtuukin. Että tota, mutta, mutta, ja ne on hyviä opinpaikkoja sitten meille vaikka joukkueena että mitä, mitä pitää pystyä parantamaan ja missä pitää pystyä joka ilta olemaan hyvä, ettei ihan noin montaa ropisi. Joo, mutta siis niin kun, jos mennään tähän viihdyttävyysaspektiin, niin esimerkiksi eilisessä pelissä, niin niin s tuli tosi lujaa ja hyviä vastahyökkäyksiä ja, ja näin päin pois, mutta myöskin teidän puolelta tuli ihan niin semmoisia, että siellä taklattiin ja kaikkea, että, että se puolustaminenkaan, niin se ei ole todellakaan mitään trapissä seisoskelua, niin okei, niitä on ehkä muutamia silloin tällöin, mutta, mutta että niin kuin kyllä siellä mennään ylöspäin niin lujaa. On ja siis kyllähän liikassa on kumminkin ollut jo niin vauhtia tosi paljon niin jo monta vuotta, että, että se, että aina puhutaan sitä träppäämisestä tai muusta, että, että, se on semmoista seisoskelua eikä mitään ikinä tapahdu. Ja, ja kyllähän se sitten, olikin muutama vuosi sitten. Se on, oli siis on, on, se ollut, on se ollut, totta kai, niin kuin en, en, mä sitä sano missään nimessä, että on, onhan se ollut kyllä, jotakin 2014 meidän finaalia tapparaa vastaan, niin Kyllähän se oli viime vi vi lähtö vastaan trappi, niin aika, aika, pitkälti, mutta, tota, mut nykyään tuntuu sillä että sittenkö jossain vaiheessa se se on vaan viisasta ja järkevää, että tuut tai tulee etäisyyttä tai muuta, niin ei siinä hirveästi kannata kohnottaa, että tota, niin kuin just vaikka eilinenkin, eilinenkin peli, niin johettiin peliä, mutta sitten kumminkin joukkueessa on niin paljon taitoa nykyään ja, ja, ja osaamista, että, et aika nopeasti niistä rokotetaan sitten, kun pakka vähän hajoaa, tota, mutta siis en muista ennen mikä oli kysymys. En mutta Oliko tässä kysymystä? Ei, mutta, mei, siis, mutta siis niin kuin, niin. Mun mielestä niin kuin liikassa pelataan vauhikasta kiekkoa ja hyvää kiekkoa. Ja, ja, ja sitä, sitä, kautta kyllä niin sitten, ja nykyään totta kai tullut huippupelaajia takaisin liikaan, niin, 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 taitotaso on noussut tosi, tosi, paljon. Ja näin, niin tota, mielen, mielenkiintoisia pelejä on ollut ja tulee varmasti jatkossakin olemaan. Niin ja just mitä tuossa matkallakin puhuttiin, kun ajettiin tänne, että tullut kyllä niin kovin, paljon yksilötaitoa ja sitä on. kautta niin viihdyttävää kiekkoa ja nostaa paljon liikan tasoa. Tää kyllä. On varmasti kiva siellä Askissakin sitten on, kamppailla. On, on. Se on, Se on, mielenkiintoista ja se, se luo haastetta ja, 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 paljon just semmoista niinku yks -yks taitoa ja vauhtia just pelissä, niin, niin, niin kyllä siinä saa niinku koko ajan olla, olla hereillä ja varpaillaan, ettei tota jää, jää, ihan tota keilaksi. Hei, mä haluaisin kysyä, vaan haluatko Juha kysyä, mä haluaisin kysyä yhden ihan, Liittyy ihan no, kysy pelilliseen vaan, kysyn vielä. Kysy, Jokka. Mitkä oli tota, pelillisesti isoimmat rakenteelliset muutokset Mikkola ja Marjamäen tota, niin kärppien välillä? No varmaan just semmoinen, äh, sanotaan viisikon sanotaan, äh, äh, tiiviinä pitäminen ehkä, ehkä sillä, että ehkä tuossa tota, aikaisemmin mentiin mentiin enemmän sillai, sillai, sitä suunnanmuutosta ja semmoista peliä, peliä tuossa noin, että tota, kyllähän me ollaan, tietenkin se on helppo sanoa niin tässä vaiheessa, että kun se muutos tapahtui viime kaudella ja sitten alettiin laittaa puolustuspeliä kuntoon, niin se lähti just siitä, että saa tota, tai lähdetään sitä puolustuksen kautta ja saa sitä kautta sitä viisikkoa niin ehkä se on jäänyt sillä itselle siinä mielessä mieleen. Huomasitko Juho, miten asiallinen kysymys. Oli, oli, oli. Ja tässä nyt tietenkin... mitään vaan vastauksesta, mutta... Tässä joo, ei. mutta kyllä mä tuon kysymyksen jälkeen mä <laughs> ratiolla tästä näistä. <laughs> tuota, <laughs> <et laughs> mä väitän, että sä et tiedä, mistä lähtee lähellä. Sporaa. <laughs> mutta sitten Aika tietenkin spora. pakko tässä nyt parasta ystä lapsuuden ystävää, niin La Lauri Mikkola hieman puolustaa, että kyllähän siinä on pikkusen eri joukkuekin nyt, että, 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 että on tuo joukkuekka sattukin paremmin ja tällä että... lailla. On, on no, joo ja siis ei, ei niin kuin missään nimessä niin kuin huippuvalmentaja ja, no. ja, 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 tämmöistä urheiluvaa välillä on huippu, huippu että tota, ei, ei, mitään pahaa sanottavaa. Ja, ja, ja. Se on vaan tämän bisneksen raadollinen homma. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo, ja Latella, siis Mikkola Latellakin hommat jatkuu tuolla u 20 ja tullaan varmasti kuulee vielä, että ei se sinällä Yksi, varmasti. yksi, kyllä. yksi pelaaja, ja tästä teidän niinku alkukauesta, niin pakko vähän sen kysästä sulta, että kun Topi Niemelä, joka viime kaudella kuitenkin niin vahvasti ylivoima olisi sen ase ja niin todella hyvä kiekollinen puolustaja, toki teille tuli nyt lisää sinne arsenaalia, mutta se, että Topi Niemelä ei aluksi ollut ylivoimassa, nyt se on, kun se ylivoima ei toiminut. Tämä on nyt helppo tietenkin sanoa, että minun mielestä se minua ihmetytti heti alussa, mutta ihmetytti, mä sanoin sen Mitä heti vaikka, silloin. Se, sä, joo, sä oot puhunut tosta. Niin, niin, tota, ei siinä mitään, valmentajat tekee valintoja ja on varmasti niin hyviä vaihtoehtoja teilläkin tosi monta, esimerkiksi säkin voisit pelata ylivoimaa ja, ja tota, ja näet, varmaan niin kuin, tosi monta, mutta se mua kiinnostaa, että miten tuommoinen nuori NS-tähtipuolustaja kuitenkin, niin kuin, miten Topi Niemelä otti sen, niin kuin, kun sille sanotaan, että sä et pelaa nyt tuota YVtä, missä sä oot kuitenkin ollut niinku todella hyvä. No siis tosi tosi hyvin ja, ja, ja Topihan on tosi, tosi, fiksu kaveri ja niinku ymmärtää just sen, että että et ei ole, liikahan ei ole hänelle kyllä niinku mikään että kyllähän se on lähes tonne... tuota, pienempiin kaukaloihin, eikö se näin sanota? Kyllä, hyvä. <laughs> niin, ei, niin, niin, no, niin, no. ei mennä tuohon kaukaloasiaan. Niin. no, <laughs> <laughs> <ei siitä, se Siitä tulee siis omaa jakso. No, mutta mut, kyllähän niinku, hänestä huokuu se, se, just se kehittymisen halu ja oppimisen halu, että tota, et joo, ei pelannut ylivoimaa tuossa alussa ja pelasi sitten taas alivoimaa niin siinä tota, ykkösjätkänä, niin, niin, niin lähti, lähti kehittämään niin sieltä palaa palalta itseensä taas koko ajan paremmaksi pelaajaksi. Sehän hänellä on koko ajan niin mielessä. Että tota, ja monta, kertaa, monta, kertaa, se on niin helpompaa lähteä olla ei haukata heti koko kakkua, vaan niin lähteä hoitaa yksi asia kerrallaan kuntoon ja siitä rakentaa se kokonaispaketti. Ja mun mielestä se oli kyllä niin aika, aika, fiksusti lähetty tuohon noin ja varmasti niin sinänsä helpottaa hänen tekemistä, ettei tarvinnut kaikkia heti, että nyt tänään meni YV hyvin, mutta AV meni vähän näin ja miettiä niitä kaikkia asioita yhtä aikaa, vaan lähteä tuolla pala kerrallaan tulemaan. Joo, ja tuohon itse asiassa juttelin tästä aiheesta nimenomaan Mikkola Laten kanssa tuossa yksi päivä, ja tota, Late toi siihen nimenomaan sen, että ton aspekti, että tähän ei ole sen päätepysäkki, pysäkki, mm. että, että tota, jos hän haluaa NHLssä pärjätä, niin ei se sinne mene todennäköisesti kuitenkaan heti siihen ykkösyyveen, että sen pitää olla oikeasti hyvä pelaa alivoimaa ja nimenomaan 5, -5. Joo, ja siis katsoo noita NHL-pakkejakin, niin, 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 kyllä ne aika kokonaisvaltaisia on. Sama, sama onko sitten kiekollinen taituri tai mitään, niin kyllä niin joka, joka, tilanne pitää pystyä hoitaa. Peliminutikki on totta kai semmoisia, että, että, kyllä se kertoo, että sä oot koko ajan kentällä käytännössä siellä. Että tota, et mun mielestä just se, että et, et oikein niinku viisasta ja järkevää, että hän on jäänyt tänne näin ja kehittää itseänsä pala palalta ja on sitten varmasti valmis, kun menee sinne. Kyllä, pikku palauta, jos kuuntelee, niin olisi kyllä voinut tulla tänne meidän vieraaksi, mutta, mutta ehkä ensi kerralla. Joo, Topille sakkoa. Topi, topille to, topille pikku sakko. Tänään joo. kerro terveiset, kun näet. No mä näin. kerron, mä kerron, joo. Mutta tuota, kasvava nuori mies tarvii unta. Se on juurikin näin. Tuntuisi varmaan mekin tarvittaisiin Juhankaan vähän unta, mutta eteenpäin. Joo, ennen kuin mennään näihin tuleviin otteluihin, teillä on tässä pari erittäin mielenkiintoista matsia tulolla, niin otetaan vielä tähän, niin liikassa tiedotettiin oikein, että tuomarilinja on tänä vuonna sellainen, että sallitaan paremmin just tota klauskamppailupelaamista, niin onko se näkynyt noin pelaajan näkökulmasta? No on, on varmaan joo, että kyllä, kyllä mun mielestä niin on saanut sillä lailla niin Kamppailla nimenomaan, että ei, ei, ei niistä kyllä niin tuu ainakaan nääkköiseltään mieleen, että olisi montaa, montaa jäähyä tullut niin kuin meidän perässä niin ihan rehellisestä kamppailemisesta. Tuomareitten kanssa ei kannata kyllä sitä kamppailla tai lentää pihalla. No ei joo, siis no, mun, on, mielestä, mun mielestä on näkynyt, niin kuin, että ei siellä ainakaan mistään, että okei tuossa nyt vähän törmättiin, niin heti jäähy. Mutta siis tämä yksi farsi nyt tietenkin, kun vähän sattui vahingossa törmään tuomariin joutu pihalle, niin sitä mä en ymmärrä, ei sitä ymmärrä varmasti ihan kukaan, eikä onneksi kurinpitokin ymmärsi, että siitä ei missään nimessä tule pelikieltoa, mm. mutta siis sitä mä en ymmärrä, että miten tuomarit voi olla sitä mieltä tuommoista tilanteesta, koska kaikki, ketkä jääkiekon parissa on, niin pitäisi ymmärtää, että ei, siis se on joku niinku yksittäinen pimahus jonkun, kun sä saat jonkun jäähyn, sulle tuomitaan jäähyn, niitä nähdään, ja sitten joku hyökkää tuomarin kimppuun, niin se siitä totta kai eli ikäinen pelikielto, mutta se, että se sä nyt helvetti anna ulos niinku ulosajoa tuommoisesta niin puhtaasta vahingosta kuin voi vaan olla. Että mä, tuo oli kyllä niinku farsi. No joo, kyllä täytyy sanoa, että ky kyllä mä oon samoilla linjoilla sun kanssa tuossa että tota, ei kukaan tahallaan tuomaria mm. taklaa tai tuomari, tuomarin törmää. Että tota, et valitettavasti niitä on nähty kumminkin niin tässä vuosien aikana aika montakin tulee heti mieleen, että on, on sattunut törmäämään tuomaria siitä on sitten pihalle lentänyt, että tota, ei ihan oikeasti kukaan niinku tahallaan tuomarin totta kai ymmärrän, onhan se pelaajan vastuullut, totta kai katsoa ja osata vähän varoakin sitä, mutta No tässä tapauksessa vielä, se itse pakitti sen päälle, että se siis, no joo, mutta pääsääntöisesti tuomarointi on ainakin se, mitä mä oon katsonut, niin ollut hyvällä linjalla ja menossa toivottavasti parempaa suuntaan. No ihan varmasti joo. Että kyllähän, kyllähän se varmasti niin kuin auttaa kaikkia, kaikkia se, että ollaan saatu nyt niin kuin ammattilaisuus tuotua tuohon mukaan tuohon tuomarin että onhan se, onhan se ollut raakaa hommaa. En tiedä, oletteko käsitelleet vielä tässä hommassa, mutta että tuomarit hommaa, että käyt päivä töissä ja sitten ajat tuonne marraskuussa kohti oulua. Ja houlua tai Lappeenrantaa tai mitä tahansa ja sitten, sitten sillä muutama tuhat ihmistä huutaa sulle pääpunaisena, niin eihän se mitään kiitollista hommaa sinänsä ole, että, tota, että täytyisi, täytyisi aina muistaa itsekin se, aina, aina tuossa pelin tiimellyksessä, niin välillä tulee huuettua ja pääpunaisena sinne, sinnekin suuntaan, että eikä se mitään fiksua toimintaa ole, että tota, kyllä me kaikki tällä parhaamme tehdään. Joo, siis käsiteltiin itse asiassa aihetta viime keväänä Kukkosen Lassen kanssa, että tota, olisi hyvä niin juniori jääkiekkouluun ottaa osaksi se, että, että, siellä niin kuin kaikki, että siihen kuuluu se, että kaikilla on tuomarivuoroja. Kaikki oppisi ymmärtää sitä tuomarointia paremmin heti alusta asti, ja, ja tota, mahdollisesti sitä kautta sitten tulisi semmoisia, jotka innostuu jää, niin tuomaroinista ja sitten vaikka ei välttämättä innostuisikaan siitä tuomaroinnista, niin oppisi ymmärtää sen, että se ei ole ihan helppoa, ja tuomaritkin tekee virheitä. No kyllä, just näin, ja, ja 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 ylipäätänsä just tuonne puolelle että välillä, välillä vähän tuota, ikävä katsoa, kun siellä, sielläkin niin vanhemmat huutaa tuomareille pääpunaisena ja Kumminkin on niin kyse kivasta harrastuksesta ja ilman heitä niin koko peli olisi ihan täysin mahdoton toteuttaa, niin tuota, kyllä, kyllä tuota, meidänkin pitäisi täällä pystyä paljon kehittyä tässäkin asiassa. No kyllä, kyllä painoppa siitä. Mennäänpä sitten asioissa pikkusen edelle. Atte, huomenna Nordiksella kirkkaissa valoissa vastassa IFK. Minkälaisiin odotuksi huomiseen matsi. No, totta kai halutaan voittaa. että tota, aika, aika hieno paikka päästä taas pelaamaan Nordikselle ja IFKta vastaan. Että tota, onhan se legendaarinen paikka ja tietää, että kova, kova peli tulossa ja kova ilta tulossa. Niin tota, Siitähän, siitähän, sitä kyllä nauttii tässä pelihommassa. Varmaan sytyttää kuitenkin pikkusen enemmän kuitenkin on niinku no totta peto kai, hifki vastas. Totta ilta. kai aina, että Se, se on aina tota, seurattu joukkoja ja niin kuin sanoit perjantai-ilta vielä, niin sillä on varmasti tota, paljon yleisöä ja hyvää meininki päällä, niin tota, onhan se, on, se hienoa. Kyllä, kyllä tuommoiset illat on niin kuin tämän, tämän tota, homman kohokohtia, että pääsee, pääsee pelaamaan tuommoisen paikkaan. Kyllä. Ja sitten heti perään lauantaina Oulussa yksi varmasti koko kauden suurimmista illoista, kuin vanhan pakkipari, niin aina pitää itseä nostaa tässä. <laughs> niin, tota, ei eli, ole Ei, ei, ole <laughs> <huom> <laughs> ei <laughs> niin, se on ei, sun, niin. Joo. Mä en tiennytkään, että sä ollut Lasseen pakkipari. Joo, Lasse ei ole jäälistä. Me oma sä oot ollut Lasse, Lassen pakkipari. Nimenomaan, nimenomaan. No mut siis joo, eli ei nyt pilata tätä höpöttämisellä, koska oikeasti iso ja hieno asia, eli Lasse Kukkosen paita nousee, nousee kattoon, niin tuota, millä miettellä sitä kohti? No joo, siis on, on kyllä niin koko, koko kauen Hieno ilta varmasti, varmasti, varmasti niin myös yksi seurahistoria hienommista päivistä, että kyllä tota, Lassen merkitystä Kärpille ja sit varsinkin niin itselle ja niin näille joukkoille, missä on saanut niin olla tuossa Oulussa ja pelata Kärpissä, niin kyllähän niin Lasse on semmoinen kasvot ja ilmentymä tuohon tota oululaisuuteen ja Kärpiin, mm. että tota, on, on, kyllä niinku, hieno, hieno, ilta tulossa ja tota, on kyllä niinku, enemmän kuin ansaittu, että hänen, hänen paitansa nousee sillä kattoa ja ihan mahtavaa, että pääsee, pääsee itse olemaan mukana tuommoisessa tapahtumassa. Että tota, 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 Pientä liikuttumista, tuntui, pientä tuntun, ilta varmasti. Niin joo, liikuttuu jo nyt vähän siellä mieleskellään, niin voi sanoa, että lauantaina varmaan niin oikeasti kyllä. tärisee, kun on, on katsoo sitä on, siis on, se, kyllä, mm. tota, on se hienoa, että tota, tietenkin itse on seurannut just aika nuoresta asti, kun hän on pelannut tuolla noin, ja sitten on vielä pelata samassa joukkuessa ja, ja, ja ja kärpissä, ja, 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 sitä kautta tultu niin kavereiksi, niin tota, on, on kyllä niin kuin ihan, ihan mahtavaa, että sä olet tuossa mukana ja, ja, varmasti kaikki oululaiset oottaa sitä, tai on oottanut sitä iltaa ja, ja, ja on seura. Mä ootan Jaymanin puhetta, kun on kuitenkin ensimmäinen pakki pari, kenen pelannut, niin se, oletko sä jo puheen laatinut? Olen, olen, olen. Sellainen videoterveys tulee, koska ikävä kyllä en pääse sinne paikalle, mutta nice. Eri, erittäin, erittäin iso kunnioitus on kyllä Lasse ja kohtaan. Kyllä. Ja suuri, suuri pelaaja ihminen. Kyllä ihan no, ehdottomasti. Lonkka never forget. No, se, sekin vielä, niin. että sitten se, sekin vielä työkalupakista, niin ehkä, ehkä sillä tuota, jumpatronilla Jumbotronilla näytetään muutama lonkka siihen vielä sitten highlightin. Todellakin. Onko teillä kopissa, tuota, niin kuka on ottanut Lasse Mantteli, kuuluuko siellä Let's Fucking Go tuota, vielä tuota, niin, kärppäkopissa ennen kuin mennään askiin? No kyllä sitä koitetaan tuossa jossakin vaiheessa tuota, elvyttää taas. No lauantaina en, en, nyt niin, ainakin niin, sitten. Silloin, silloin iso ainakin, asti. että tota, mut onhan se niinku sillä justissa, että tuommoinen tyyppi, mikä Lasse on ollut tuossa, niin, niin, niin kysyit, että kuka se manttelin peli sinänsä on, mutta tota, onhan tuommoisia jätkiä, niin kuin, ei, ei voi olla samanlaisia, mm. mitä vaikka meilläkin on ollut tuossa viuhkolla ja pyörällä ja kukkonen justiinsa, niin, niin, niin se nyt on vaan sulaa mahdottomuus, että mm. niin hienoja ihmisiä ja, ja, ja ihan huippupelaajia, että kyllä ennemminkin ehkä sillä lailla, että pystyttäisiin tota pystyttäis vaalimaan sitä heidän perintöä ja pitämään ne asiat mielessä, minkälaisia ne on ollut tolle, tolle seuralle ja tolle joukkueelle, niin, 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 koittaa sitä kautta niin sitten pitää se perintö elossa. Niin, ja siellä on paljon pelaajia, ketkä on ottanut vaikutteita ja päässyt näkemään sen. Niin Oon, just näin, että todellakin. Niin kuin, ei tarvi olla samanlainen, mutta paljon on juttuja, mitä ollaan sellaista just otettu Kyllä, kyllä, kyllä. Loppuun nyt, Atte, vielä sitten tuosta, kun tuli toi Lassen tjantti, tse, kun tsempi puhe tuosta, <laughs> tota, niin, niin minkälainen sä kun, kun joukkue lähtee, niin käykö sulla suu paljon siinä kopissa, vai onko se niin kuin, Millä, millä, tyylillä sä tsemppaat sen joukkueen siinä, kun ollaan menossa peli? No kyllä mä yritän aina, aina tota, puhua jonkin verran siinä, siinä tota, vähän ennen lähtöä ja sitten sit, kun lähdetään peliin, niin sitten sit, kun keskittyä siihen omaan juttuun. Että, tota. ja vähän, vähän sillä että totta kai niin kuin sitä se on myös semmoista omasta fiiliksestä riippuvaa ja joukkueen fiiliksestä riippuvaa, että välillä, välillä joutuu vähän puskeen niin enemmän ja, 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 välillä voi taas keskittyä ihan täysin omaan juttuun, että, että, näinhän se menee. Mutta tota, sanotaan, että kyllä, kyllä, nyt aina jotakin, jotakin mutta tota, sitten hänen lähtöä niin koittaa kumminkin sitten keskittyä taas siihen omaan tekemisessä. Mä olisin varmasti ihan todella ärsyttävä tossa. Mä vetäisin ihan överiksi se on. Siis mä en pystyisi olemaan hiljaa, että kun ne NRS-säkin tulee niitä kaiken maailman läpsyjä. Mä hyppisin jo kaikkien päälle. Ja Ei, se, olisi... Olisi niin kuin, se, menisi ihan yli se lataus. Siis mä, en tiedä, mä olisin jo niin hapoilla ennen kuin mentäisi siihen tuota, jäälle. No se olisi hyvä semmoinen tiedä, että joku 13 hyökkäjä tai seitsemäs pakki siihen, että Pienellä vastuulla jäällä, mutta isolla vastuulla kopissa. Hei, aina sanonut, että mit miten se meni, että vaihossa ihan ok ja pukukopissa ihan ylivoimainen. Niin. Tämmöistä tarvittaisiin ehkä johonkin joukkoon. Laittakaa vaan sieltä, että voin sanoa, että on halpa. <laughs> Ei, mahtuu muuten jokaisen joukkoon cap-hittiin ihan varmasti. Kyllä, se on miettimisen arvoinen paikka. Mieti kun joku tuosta <laughs> Joo, ja mä rupeaisin <laughs> miehittämään johonkin tiedä. peliin. Näin vaikka kärpissä joskus. No, ei. no mä rupesin niin. miettimään tuosta, kun sanomaan, niin mulla, mulla, muistuu, kun itsekin on jääkiekkoa pelannut, en ikävä kyllä ammatikseen, mutta noissa joukkueissa niin just tommosia, muistan parikin tyyppiä, en nyt ala nimiä paljastaa, ettei tule turpaan, mutta tota, jotka on just silleen, että sitä suu käy, mutta siinä ei ole niinku mitään järkeä, niin, niin, ne tota, pari kertaa joutunut sanomaan, että oh, <hielä> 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 kyllä, kyllä sitä aina välillä, välillä <hielä> sitten just se jollekin joutuu sanomaan just, että on hiljaa. Ja, tai välillä joutuu sanomaan sitten, että sano säkin nyt jotakin. Mm, kyllä, niin. kyllä, kyllä, Se on hienoa. Omilla hienoa. vahvuuksilla. Sitähän, sitähän, se on, joukkueurheilu ja just paljon, paljon, erilaisia persoonia ja, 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 tosi kun 30 jätkää painaa, painaa hommia, niin kyllähän siihen kaiken näköistä mahtuu mukaan. Että tota, mikä on niin hienointa tässä hommassa, että tutustua erilaisiin tyyppeihin ja persoonaan. Kyllä, se on rikkautta. Se on just näin. Meillä olisi ollut tuossa vielä asialistalla Ilveksen erittäin... No sano nyt, sulla oli, sulla oli siihen joku mielipide. Niin, siis tosiaan kun Ilves nyt antoi joukomyrälle potkut ja... Twitter räjähti. Itse näen ton asian, että se ei ollut ihan noin yksilitteinen, Mä uskon, että siinä on ollut ehkä... tämä on tämmöinen veikkaus, mutta mä veikkaisin, että Antti Pennasella on ollut ehkä siinä, niin että jotta hän tulee, niin hänen pitää päästä aloittamaan projekti heti tai jotain tämmöistä, että, että tota, jotain vähän laajempaa konseptia siinä on taustalla ja sitten kun on tuommoinen kuitenkin niin kuin varmaan ehkä valmentajamarkkinoiden kuumin nimi, niin tota, se oli vaan nyt sitten pakko saada sainottua heti, että en usko, että Jouko on niin kuin sen takia, että se on ollut huono, niin saanut fudut tuossa. Haluatko mm. haluat, ottaa tuohon kantaa vai mennäänkö eteenpäin. Huomasit, kun mä en saa ottaa siihen kantaa. <tii> <ä>, Ota <otte> kantaa, <tii> vielä sulle sormen tuolla ja pystyä tuolla Koska tai... mä olin just sanomassa mun Kyllä. oman kannan. Sä et sanoa sitten, kun Atte on sanonut. Okei, no niin. Ei, joo, ei, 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 ei mulla tota... oh, Siis just niin kuin sanoit, ei nämä aina yksinkertaisia on nämä asiat, eikä ykselitteisiä, että tota... Varmasti, varmasti just näin. No minä en ota kantaa ollenkaan tämmöisiin tota, näihin taki, atta näihin. Atta näihin. luonnollisesti aika poliittinen vastaus tuohon tuli, mutta... Jännä. Joo. Jännä. mutta me voidaan mennä vaikka, jos joku Ilveksen pelaaja, esimerkiksi Konna Kontiola tuossa, niin, niin voidaan sitten hältä kysyä jossain vaiheessa. Toki mä luulen, että media tarttuu näihin, näihin tota, ja siihen tulee selkoa varmasti jo mahdollisesti tämän viikon tai ensi viikon aikana, että mikä... mikä johti tähän ja mahdollisesti Joko Myrki saa tulla tämmöinen iltasanamat kirjoittaa Jouko liittää tai jotain vastaavaa, niin eiköhän ne asiat selviä. Eläkää Twitterissä tota, tiltatko niin helposti asioista. Joo, mä en ota, tota, mä kantaa tuohon, että saatteko te konnaa tänne. <coughs> mahtava vasta. Mahtava tuommoinen huomautus tuolle. Oliko <coughs> meillä jotain varoita, kun me lopettelee? Meillä on 50 minuuttia nauhalla. Kyllä me ruvetaan lopettelemaan. Mä... Atte, päästetään Atte. Siellä on, tota, mikä on paljasta vähän sen? Teillä on, sanoit, että teillä on palaveri alkamassa tuossa vähän ajan päästä, niin onko ihan peruspelipalaveri vai että, tota kapteeniston palaveri vai mitä sillä jauhat? Nyt tulee, että minä en ota kantaa näihin palaverikysymyksiin. <coughs> Olipa hyvä, just olin paljastamassa, että mitä, <coughs> minkä näköinen kriisipalaveri siellä on, mutta onne, tuota, onneksi Putkola just päästi pälkähästä. Ei, lähdetään tuota purkaa varmaan edistä peliä, että tuota, pakkipaliksen kautta, niin, niin, niin voisi olla Putkosenko käynnistelee automobiilia, niin lähdetään eteen. Mm -hmm. No näin me tehdään. Ateen henkilökohtainen kuljettaja lähtee viemään sut hotellille. Minä sanon tähän loppuun vielä semmoisen asian, että iso ö, liikakierros perjantaina kuusi peliä tai viikonloppu lauantaina seitsemän peliä. Menkää ihmiset paikan päälle nauttimaan jääkiekosta. Siellä se on parasta. Kyllä. Ja jos ette pääse paikan päälle, niin se ei moraltahan Ne pelit näkyy, että ei muuta kaikki tunnustamaan väriä. Ja me painetaan tuosta nyt outro, eli loppu musiikki päälle ja kiitetään Attea erittäin paljon, että jaksoit tulla näin aikaisin aamulla tänne meidän kanssa lätiseen paskaan. Kiitos paljon. Todella iso kiitos. Ja tähän päälle saa puhua. Juho, mitä äijä mennä tähän viikolla? Meillä on golfkauden päättäjäiset tuossa lauantaina. Iso tota, skrämple, niin mennään isosti. Pelaa golf. Hieno. Atte pelaa lätkeä. Joo, mä... Ja sunnuntaina rauhoittu. Joo, se on just näin. Perjantaa lauantaina pelataan ja sunnuntaina maataan sitten tuossa jääkylpyssä. Ihan pakko vielä tässä kysyä se, että miten tuota, kun on tuommoinen juhlapeli Lasse ja näin, niin onko pikku mukipeli Erittäin hyvä kysyä. <laughs> on kyllä erittäin hyvä kysyä. Ei, ei ole kyllä nyt varaa tota, pikku, ihan, ihan pikku, kurkkaus Siin. sinne, että minkälaiset juhlat on käynnissä ja sitten kotien venyttelejä nukkuu. Näin se on. Kiitos. Kiitos. kiitos